Participant of the show that there is disagreement about the current state of organizing the economy and the society at the moment. It's a demonstration of it. So it's not the conditions are not the best, but important is to demonstrate. Everybody welcome to come and look in the tent here where there are several activists gathered, activists who are participants of the World Social Forum process. In this process and to discuss about how we could come to this other world. Vaikka siis esimerkiksi kansainvälinen uraaniaseiden kieltoa vaativa verkosto on lähes 10 vuotta, he ovat tehneet 4 vuotta jo työtä. Päätöslauselmaehdotuksen, että ja tuo myös ympäristönsä. Meditaatio on menetelmä. So why the World Social Forum is important? It's because it brings together different kinds of people from all over the world in a common struggle against neoliberal globalization. And this is something that we definitely need. The neoliberal model isn't working for the benefit of any of the peoples in the world. So it's important that we acknowledge that and show our solidarity towards each other. Se on yksi. Ja sitten tietysti se, että asiakkaat, mitä enemmän EU-kaupan kahvia aivan ilmaiseksi. Lisäksi voi hakea esitteitä tai keskustella järjestöjen kanssa siitä, mikä sun toive paremman maailman saavuttamiseksi on. Maailman sosiaalifoorumi, toisenlainen maailma on mahdollinen. Tulkaa illalla 6 eteenpäin Liberteehen Kallioon, jossa on bileet ja keskustelua. Maailman sosiaalifoorumi on täällä. Ei karkotuksia! Ei karkotuksia! Ei karkotuksia! Karkotuksia! Ei karkotuksia! Kiitos. Tänä iltana on bileitä ympäri maailmaa maailman sosiaalifoorumin merkeissä. Miksi? Kaikki me, jotka ollaan kokoonnuttu tänne tänään, varmaan ollaan yhtä mieltä siitä, että uusliberaali projekti on tullut tiensä päähän. Sille tarvitaan vaihtoehtoa. Huomisaamuna kello 12 tai keskipäivällä, mutta varmaan bilettäjille se voi olla vielä aamua, niin kokoonnutaan se kaikki Senaatin torille vaatimaan valtiovarainministeriöltä tämän tyyppisiä vaihtoehtoja. Ja et sinne kaikki mukaan. Tätä tarvitaan, teitä kaikkia tarvitaan mukaan siihen projektiin, jossa me oikeasti saavutetaan demokratialle uudestaan se valta, mikä sille kuuluu. Hei, hyvä juhlakansa! Onko toisenlainen maailma mahdollinen? Mitä? Joo, toisenlainen maailma on mahdollinen. Ja hyvä juhlaväki, Maria Gasolina, olkaa hyvä. Onko toi ihan oikein video? Mitä sulla on, Mari?
ihan mahtavaa tapuripaitaa. Heikka, heikka, heikka. Heikka, heikka, heikka. Söpöläinen, tuletette, sitä tuletette. Mä menen taakse ja